What's up? Se oli aika huono sana, se pitää ottaa sensuoja. Tervetuloa mun farmille taas. Tervetuloa testodäärisen pariin. Jaa, mitäs pojat? Sinne lähti pallo. Sinne lähti koira. Ei löydä. No, siinä on se tekemistä. Jep. Tänään olisi taas iso päivä tiedossa. Meillä on paljon urheilua. Tänään urheilla tosi paljon. Urheilupäivä. Fucking ei. Mä rakastan urheilla. Eli aloitetaan. Mä oon vielä, en oo sunnut aamupalaa mitään tässä. Eli tehdään vähän abseja, vatsalihaksia. Sitten tehdään boxing treeni. Meillä on ohjelmaa, tuossa pari erilaista ohjelmaa, niin vähän varmaan saattaa olla varjolyöntejä tänään aika paljon tiedossa. Eli harjoitellaan niitä liikkeitä. Voidaan vähän ottaa loppuun sitten säkkiinkin muutamat kovat lyönnit. Ja sitten me syödään aamupalaa. Katsotaan, pitäisi käyttää vähän plantaaseen läpi, miltä plantaa sitten näyttää. Sitten me reenataan. Meillä on Riku. Itse tietää Rikun, mistäkään Rikun YouTube-seurantaa. Riku on meidän kommunilainen, Riku on HC-valmentaja. Riku muutti tänne Brasiliaan hetkeksi aikaa meidän tyköön. Elämään tässä meidän kommunissa, tässä meidän heimossa. Hirveästi tullut viesti Elmu siitä kommunisanasta, että toi kommuni ja kommuni. Me vaan niinku yritettiin silloin ekona päivin muistaa, että niinku miettiä, mikä se sana olisi. Jep, heimo vai kommuni, mut... Niin, perhe. Me ollaan perheitä jep täällä. Ja me en vaan ajatella, että se kommuni on hauska sana, että me vähän kommunissa kommunismia harjoitetaan, jaetaan kaikki ruokaa ja kaikki on vähän niinku yhteistä sillä tyylillä. Et joo, jengi vähän kuuli sen kommunisanan, niin siitä lähti vähän laukkaamaan jutut ja näin edespäin. Mutta Elmokin on ollut yli 2 kuukautta nyt. Jep. Hauskaa. On kyllä, aika mennyt nopeasti. Eka viikko oli vähän hitaampi tottu meininkiin, mutta nyt on aika lähtenyt juoksemaan. Tässä on myös ollut se, että tämä oli meille aika uusi juttu, että, niin kuin, että laittaa tällainen setti käyntiin ja pyörittää sitä sun muuta. Että se oli uusi haaste meillekin, eikä me tiedetty mitä siitä tulee. Paljon me pelättiin sitä aluksi melkein, että jos tänne tulee ihan pommeja, että ihmisiä, että on hirveästi ongelmia tai draamaa kommunilaisten välillä. Mutta ei mitään sellaista. Jep, ollaan kyllä selvitty aika hyvin tollaset. Ja siis se mistä mä oon tytänyt eniten tässä on se, kun kommuni kun ollaan illalla. Esimerkiksi eilen illalla mä olin pitkä, mä olin varmaan 10 asti kommunin tai heimän luona. Niin... Jengi on sen yhdessä. Jengi kattoi Netflix, täällä on omat Netflix, ei tarvitaanko nyt taas Yellowstonein eteenpäin. Et se on, kun... se on, jengi on yhdessä siellä tosi paljon, yhteisiä juttuja ja se on aina kiva mennä meikäläisenkin tavallaan töihin, koska ennen kuin mä menin toimistolle töihin, mä olin siellä yksin ja se mun vanha toimisto haisi ihan hirveelle myös, se haisi vähän viemäri sun muuta ja siitä on kuuma ja ei ollut mitään tekemistä. Nyt mä oon toimistolle menen töihin, niin mä oon pari tuntia hommia, oon hetken kommunilaisten kanssa ja otan paskaa sitten tässä töitä. Ja, et mäkin viihdyn töissä tavallaan paremmin tällä hetkellä. Toki siellä kommunissa meillä on keittiömahdollisuudet sun muut, eli edellisessä toimistossa ei ollut sitäkään. Niin saa aika paljon meikäläisen duuniikin toi, että se mun toimisto on siellä kommunissa. Mä kans pelkäsin paljon sitä, että pystyykö mä keskittyä siellä töihin, että se oli hirveä häädellä, mutta ei mitään ongelmaa. Kaikki toimii tosi niinku... Eipä kuitenkin säännöt tehty sillä lailla, että joo, homma toimii. Ja meillä on aina tuo viikkopalaveri aina maanantaisin ja mä käydään aina läpi asioita, niin kuin, että huolia, murheita, tarviiko lisää sääntöjä tai saaks kaikki nukutuksi, onko se joku liian meluisia ja mitä tarvii. Ja meillä on vain yksi vessa siellä, mutta sekin on riittänyt. No, nopea tarina. Mun vaari aikoinaan, vähän sodan jälkeen syntynyt, niin ne asu 34-öisessä kämpässä, olisiko nyt ollut 80 ihmistä siellä. Ja siis onhan maailmassa ihmisiä on varmasti huonommekin asiat, että kyllä sitä pienemmälläkin selviää, mutta ihan hyvät vehkeitä pelit, meillä on pleikkarit ja telkkarit ja sohvat ja jokaiselle on tietokoneet ja no jokaiselle ei omaa huonetta. Riku ja Eetu joutuu nyt nukkuu yhteishuoneessa, mä en tiedä millainen romanssi niille on siellä syntynyt, mutta Issi on hyvin tullut toimeen. Joo, mutta meininki kommunin suhteen hyvä. Lähdetään tekemään mehän laitettiin kahvia tuossa valumaan, niin otetaan se kahvit. Sitä aletaan vähän nesteyttää kroppaa, eli mä söin eilen tosi hyvin illalla, tankkasin, vaan mä tiesin, että tänään tulee paljon urheilua, niin söin paljon, niin koitetaan ottaa tuossa nestettä sisään, otetaan vähän elektrolyyttä. Ja tiedätkö mitä mä löysin? Kato Elmo, nyt kun mä oon naturaali, niin sanotusti,
Niin tota, kato mitä vittu mä löysin. Mä hukkasin se jo. Se on tässä jossain. Tässä jossain. Tässä. Mä löysin lattialle kreatiinipurkin. Voidaan ottaa kreatiinikuuri, koska mä oon edelleen naturaale. Mistä kato? Oli pikkusen. Tää on siis ihan kun me ollaan tultu tänne, niin se on tippunut ainakin tämän kaapin takia. Mä löysin sen vaan ilman. No eipä mitään. Tää on kreatiinia tähän sitten, niin treeni kulkee. Mulla on tässä shakeri. Otin tossa just äsken kauden vettä. Mä laitan tähän itseasiassa vitamiinipuoretta pikkusen. Ja sit mä haluan lisää sinne elektrolyyttejä. Mä en käytä elektrolyyttitablettia tossa nyt, mutta mulla on täällä puhdistamon, terveisiä vaan sinne Suomeen, puhdistamon elektrolyyttijaoletta. Tätä mä oon tykännyt käyttää paljon, elikkä mä otan vähän sen elektrolyyttejä. Sekä tähän lisäksi mä laitan ripauksen myös Himalajan suolaan. Itse tykkään Himalajan suolasta. On tehty erilaisia tutkimuksia eri suolista, jodiotun suolia ja Himalajan suolia ja merin suolia. Himalajan suoli, miksi mä käytän sitä? Se on ilmeisesti paras verenpaineen tasoittamiseen, mutta siinä on myös miedon ja paras maku. Se on vähän salmiakillinen maku, jos näin voi sanoa. Ja se menee hyvin näissä juomissa, että jos sanotaan tota, verisuolaa, niin hyvin vittu. Eli tota, mulla on tässä purkissa Himalajan suola ihan ripauksen vaan laita, koska siellä on sitä elektrolyyttiä jo. Suolamataan sitten vielä enemmän treenin jälkeen, mutta älä mene ikinä salille treenaamaan, jos et sä ottanut suolaa. Sitouttaa, pitää sitä nestettä. Vähän tämmöistä krampitiloa, koska se liian nestetyy. Sitten me laitetaan sitä vitun kreatiinia sinne sekaan. Ja tota, otetaan tosta varmaan 5 gramman mittoja, niin vittu, ei tää paska enää kuitenkaan mitään tee, niin laitetaan sitä nyt tarpeeksi sinne. Noin, nyt sillä on ehkä jonkin sortin marginaalinen efekti. Mä otetaan pikkusen intra, eli tässä on tämmönen hiilihydraattikooste. Tässä on 4 eri hiilihydraattia. Mä kutsun tätä hiilihydraattien sustanoiksi. Meillä on nopeeta, keskinopeeta, hitaampaa sekä todella hidasta hiilihydraattia. Tää on toiminut tosi hyvin mulla. Ei ole aiheuttanut vatsaongelmia ja näin. Täyttää kivasti. Ongelma tässä on nyt se, että meillä tulee pikkusen elektrolyyttejä tästä sekä tuolta. Että mulla tulee tosi kova jano, kun mä juon tonne. Eikä mä sen jälkeen pumpataan sitä puhasta vettä sinne lisää paljon kehoon. Sekä me otetaan ihan pienen ripaus. Itse me ei oteta PVOta. Tässä on yksi PVO, mitä mä saan käyttää, mutta me juodaan kahvia ja me voidaan ottaa pieni PVO-lista sitten vaikka puolikasannos PVOta ennen salitreeniä. Mutta tällä kombolla mä saan aika hyvän aamutreenin käyntiin, kun mä saan juomaan tätä nytten ja treenin aikana juon loput. Maku on aika makea, koska siellä on sitten makeutusaineita pitäviä elektrolyyttejä ja sitten toi hiilihydraatti toki on maullinen ja siinä on hiilari, jossa on myös yleensä makua luonnollisesti sokeria. Me lähdetään tekemään vatsaliastreeni, sinne boksataan pikkusen. Boksingi on mennyt eteenpäin, nyt mä oon kehittynyt. Sitä ei välttämättä tästä klipistä varsinaisesti huomaa, koska mä teen tuota ohjelmaa. Mä koitetaan kuva jonkin verran, mutta Elmo pitää olla tuossa mukana vähän niin kuin kellottamassa treenejä. Niin kuulotaan pikkusen boksingia. Tänään on niin paljon urheilun tiedossa. Niin tota, pikkusen boksingia kuulotaan siinä myöskin. Sikäällä plantaa sen läpi. Sitten treenataan taas lisää salilla painoa. Ja illalla me kuulotaan Better by Data lisää. Eli siinäkin mä saan taas lisää urheilua. Mutta tavallaan 3 treeniä tulossa. Eli boxing treeni, salitreeni ja sitten Better by Dayn kuvauksia. Niissä mä kuitenkin treenaan aina, kun mä teen sitä Better by Dayta eteenpäin, niin tota, mä saan siinä vielä lisää urheilua. Eli 3 treeniä tiedossa tänään. Paljon urheilua, fucking ei. Liikunta on lääke. Mä rakastan liikkua. Aina kun mä saan treenata, niin on kiva, koska eilen mä en esimerkiksi treenannut, enkä toisessa päivänä, mulla on 2 totaali lepoa tässä ja tuntuu vähän oudolle. Kardio pitäisi vähän nyt ottaa lisää messiä, eli high intensity cardio. Eli pitkä kestosta tasasykkeestä, mä jaksan tähän vaikka 2-3 tuntia. Ei ongelmaa, crossari menee kyllä, mutta sellainen lihaksia aktivoiva kardio, missä mun joudun käyttää lihaksen voiman tuottoa, silloin kun lihaksen aktivoituu, niin sun käyttää happea ja se väsyttää mun kehoa paljon, niin sitä täytyisi lähteä treenaamaan enemmän erilaisia harjoitteita, ehkä jotain viivajuoksua, slam ballia, battle ropea. Mä jaksan ylipäätään treenaa ja sparrata paremmin, koska ekoina päivinä, kun käytiin Garopapassa silloin, niin se paita oli aika märkä ja mä olin aika loppu. Että nyt on tilanne ihan eri ensi kerralla. Nyt on hyvä palata vahvempana ja jaksaa. Kaikki ne vaan aattelee. Pistää vähän köniä takaisin. Niin ne aattelee, taas tää vitun Timo tulee. No niin. Mut sit mä yhtäkkiä osaankin jotain, holy fuck.
Niin. Et boksaus on mennyt kivasti eteenpäin. Mä oon innostunut paljon siitä. Mä oon katsonut tosi paljon erilaisia videoita. Ja toivottavasti sekin tulee näkymään näissä tulevissa treenivideoissa, kun mä teen tätä boksausta. Ja boksauskämppejä tulossa, sparritreenejä tulossa. Eli tuutte näkee, kun mä saan pataan. Sitä kaikki haluaa nähdä. Niin innossani. I'm fucking alive. Mahtavaa. Tosi siistiä. Tosi siistiä. Ja mä vedän ton juomatusnaamariin ja nähdään salin puolella. Haluatko sä päästä parempaan fyysiseen kuntoon? Oletko sä valmis tekemään asioita sen eteen? Jos sä vastasit kyllä, niin mun luoma Better by Day -ryhmävalmennushaaste on sun elämään mullistava. Tää ryhmävalmennus tapahtuu erittäin helpon mobiiliaplikaation kautta. Eli tää on erittäin helppokäyttöinen sovellus, jossa me treenataan joka ikinen päivä ja me tehdään joka ikinen päivä jotain meidän oman fyysisen sekä henkisen hyvinvoinnin eteen. Me ei välttämättä treenata joka päivä kuntosalilla isolla painolla, koska meidän täytyy myöskin palautua. Mutta toisina päivinä me treenataan kuntosalilla isolla painolla, kasvattaen lihasmassaa, voimantuottoa, ja toisina päivinä me taas tehdään kotona mobilisoivia, kehoa huoltavia ja kehoa palauttavia harjoitteita. Eli joinakin päivinä meillä on palautumispäivä, jolloin me tehdään palauttavaa treenaamista. Kun taas toisina päivinä me tehdään intervalleja sekä kardioharjoitteita parantaaksemme ja kehittääksemme meidän kestävyyskuntoa. Me treenataan siis lihasmassaa, voimantuottoa, rasvan polttoa, liikkuvuutta, kestävyyttä sekä myöskin psyykkisiä harjoitteita, joilla sä voit parantaa sun elämää myöskin salin ulkopuolella. Better by Dayn idea on, että me tehdään joka päivä asioita, jotta me kehitytään joka ikinen päivä. Joka ikinen päivä me halutaan olla edellistä päivää kehittyneempi versio itsestämme. Monella eri tavalla. Niin fyysisellä, psyykkisellä kuin myös henkisellä tasolla. Tervetuloa Better by Day-haasteeseen. Haasta itsesi 30 päivän ajan. Tämä valmennus ja applikaatio maksaa sinulle vain 1 euron päivässä. Elikkä jos sä et ole valmis laittamaan 1 euroa päivässä oman fyysisen, henkisen sekä psyykkisen hyvinvoinnin kehittämisen eteen, niin sitten mä en oikeastaan edes tiedä, mitä sulle kannattaisi kertoa. Tervetuloa meikäläisen ryhmävalmennukseen. Mulla on yli 15 vuoden kokemus. Mä olen entinen kilpakehorakentaja. Mä olen valmentanut tuhansia yksilöitä erittäin hyvään fyysiseen kuntoon. Mä haluan antaa tätä mun ammattitaitoa sinulle. Tule mukaan haastamaan itseäsi. Tervetuloa Better by Dayn haasteeseen. Okei, eli ABC tehdään. Tänään mä teen 4 juttua putkeen. Jalkojen nosto, sitten kiertoharjoitteita, sitten kuormalla ja lopuksi voimapyörää. 4 liikettä putkeen. Tässä lähtee. Olkaa tällä kierrolla näin. Tää on hyvä. Alavatsoille ja noin kierrot auttaa vähän sama kylkimmassaa nyrkkeilyä varten. Vähän niin kuin aloitan vaikeimmasta helpompaa nää liikkeet. Tää on mulle vielä vähän haastava nää kierrot. Kiertoja ei ole tehty bodauskaudella niin paljon. Oi. Sitten vaan jatkuu. Voimapyörä on aika helppo liike mulle. Tehnyt sitä since day one. 15 vuotta. Ja jos on paljon voimaa, niin tämä voi tehdä tosi hitaasti. Jarruttaa. Tämä aktivoi paljon syviä vatsalihaksia. Myös. Hyvä startti. Näitä me paukutaan 2-3 sarjaa tähän pohjalle ja sitten mennään boksaamaan.
joka reenissä mä opin uusia ja havaitsen liikeratoja, mitä pitää vaan lähteä toista. Että se on sama kuin laji kuin laji, asia kuin asia, että toistojen kautta tulee mestariksi. Meillä on tärkeä vaan perustoistoja, lyönneille samaa toistoa, 30 toistoista vaihtuu liikettä, taas 30 toistoa. Sillä se aika iskostuu. Huomasin niin kuin aina 30 toiston aikanakin, että aika hiffaa ja itse huomaa, vaan tälleen se pitää tehdä. Olen vielä kattonut nyt videoita ja ymmärrys on päässä, teoria, ja nyt se vaan pitää laittaa käytäntöön. Toiston myötähän se tulee käytäntöön, että etenee. Aina oli ihan litimärkä. Ihan siis sitä voisi puristaa vaan vettä. Että tää on kiva tyyli kyllä aloittaa päivä niin kuin vähän erilaiset kardio. En niitä käydä vaan crossariin. Niin tää on kiva tyyli oppia. Ja se kardion aikana mä kehityn jossain myöskin. Niin se on kiva. Mä jos saan katsoa plantaaseen, mulla ei mitä haju edes. Mitä kaikkea meillä kasvaa täällä? Tästä mulla ei tietoakaan. Mikä tää on? Ei mitään hajua. Ottanut kuumutta. Joo, pitäis saada vähän planta sieltä. Katsotaan vähän mitkä kasvit on täällä niinku huonossa muodossa ja mitkä hyvinkään. Limepuu voi tässä tosi hyvin. Siellä on vähän hevosen lannoitetta laitettu. Tässä on kans vähän erilainen puu kuin toi toinen. Pitäis, meillä on sellainen applikaatio, me näkee näitä mikä on kyseessä. Toi on sama kuin äskenen. Tästä saattaa tulla itse appelsiinipuolella ihan varma. Meillä on täällä hyviä appelsiinipuita, eli tässä appelsiinipuu tuossa. Katsotaan nyt siellä. Tää ei vielä tuota. Tässä ei se varmaan lukeekään. Mikä se oli? Appelsiini. Mä oletin, että kasvaa nopeampaa, mutta tässä on kanssa limepuu. Ja tää taitaa. Sitten löytyy kaksi. Kyllä. Isoja ne kyllä jo on. Täällä näkyy täällä. Eikä nää oli appelsiinipuita nää pienemmät. Joo, niin se oli. Ne ei oo vielä tuottanut. Ja limet on vasta tullut. Meillä on tosi paljon täällä sellaisia marjapuskia. Ja toi taitaa olla marjapuskaa. Tästä mä en ole varma. Täällä on joku palmu. Nää pitäis nyt, nää kaikki pitäis nyt niinku kytkeä. Elikkä tässä on kommunilaisille vähän plantaasien hoitoa. Nää on vähän ollut kiireiden takia hoitamatta. Siinä on muuten hevosen paskaa. Hyvä, paljon. Täällä mulla on vielä sandaalit täällä. Siellä tulee varvasti tätä sontaa. Tää on nyt se marjapuska. Tää on mun lempimarja. Vaihtis tätä ilman. Tää on niinku Amora. Otas toi musta. Se on makea, se on tosi makea. Oh, hyvä. Tää on mun lemppari. Näitä meillä on aika monta, mutta tää on ainut tällainen iso. Me itse asiassa ollaan jo tavallaan yksi pieni sato saatukin. Tää on nyt toka sato. Ne tulee varmaan puolen vuoden välein. Tää on mun lemppareita. Näitä meillä on tosi monta pientä tuolla. Et siinä menee varmaan vuosi ennen kuin ne lähtee niinku kunnolla tuottamaan. Siinä on erilaisia tommosia yrttikasveja. Pitää aika paljon googleta, jos voidaan tuottaa, että mihin tarkoituksena niitä on. Se on kovaa niinku mausteita. Ja olisiko meillä jopa teetä täällä? Meillä on kyllä siltakin tosta, mutta mitä on kyllä kaunis päivä tänään. Banaaniosio. Täällä on sitten aikaa kosteutta maa täällä banaanipuiden luona. Banaanit tarvii tosi paljon siis kosteita maata. Tää on kuollut nyt sellaista. En kyllä tiedä mitä tuo on, mutta se menee siinä. Aavena oli ajatuksena, että me laittaisi tänne vielä sanalla jossain vaiheessa, mutta nyt on ihan liikaa asioita, niin ei tää hetä.
mitään, koska niissäkin on sitten hoitamista. Hakalan Tonilla muun muassa kanoja, niin niilläkin on jotain punkkeja tai jotain tämmösiä hirveä säätöjä. Ne on aika brutaaleja olentoja, että kukkakin saattaa tappaa niitä kanoja joskus, jos häntä ei vaan mietitä joku ämmä siellä. Se on se raaka luonto. Vaikka häijön näkö. Äijällä on kukolla niinku 10 naista siinä. Jonkun pillua miellytään, niin se vaan tappaa sen. Kukko oli vielä häijy kokoinen semmonen kunnolla. Joo. Tuisko. No kai tommosessakin siinä pitäisi olla vähän niinku ajatella, että ne ei olisi lemmikkejä, vaan ne on tuotantoeläimiä. Nää on siis banaanipuita. Nää voisi tosi hyvin. Banaanipuut on tosi helppo hoitaa, siinä niitä tarvii niin paljon hoitaa. Ainut paitsi kun on banaani terttu, ja jos tulee kylmät kelit, niin ne pitää suojata muovipussilla, että se terttu kuolee. Mutta se itse banaanipuu selviää ja se tuottaa tosi paljon. Sitten kun banaanipuu on tuottanut yhden tertun, niin sitten niinku kaadetaan ja sitten sieltä tulee lisää puita. Ehkä yksi puu tekee niinku yhden tertun. Mutta sitten näin, tuossa voi olla toista sataa banaania parhaimmillaan, että ne on isoja sitten. Eikä nää on nyt niitä pieniä banaanipuita, jotka ei ole vielä tuottanut mitään. Mutta montaks näitä nyt on? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Plus sitten tuolla meillä on joku 4, eli joku 14 banaanipuuta. Ja jos yksi puu vaikka teettää, nyt sanotaan vaikka 60 banaania kerran vuoteen. Niin mitä on 14 kertaa 60? Yli 100 banaania ainakin. Aika paljon. Yli 100 banaania ainakin. Eli näistä ei ole vielä tullut mitään. Voidaan käydä katsomaan noita isoja banaanipuita, mitä ne näyttää, mutta näitä ei tarvi niinkään hoitaa. Näyttää voivat tosi hyvin. Mä Brasiliassa Elmonta nyt huomannut, että me ollaan käyty muutamalla eri farmeilla, ajettu ohikin ja nähty niitä farmeja. Kaikilla on vähän oma tyyli. Täällä on tämmönen niinku boomi tälle. Kaikki pelaa niinku Farmvilleja vähän niinku oikeassa elämässä, oikein rahoilla täällä. Niinku mekin. Meillä on oma platformi, oma base tässä ja me ollaan nyt laitettu. Toiset tykkää tehdä sitä, että ne keskittyy yhteen. Toisilla on pelkkiä banaaneja ja ne tuottaa banaaneja. Toiset taas haluaa tehdä semmoista, niinku, mikä se sana on, kun niinku, ollaan omavaraisia, tiedätkö? Ja, joo. Niin kuin esimerkiksi me käytiin siinä naapurissa, niin nehän... Niin siinä oli pikkasen vähän kaikenlaista sillä lailla. Joo, niillä on niin kuin kaikkea. Ja ne sanoi, että siinä on niin kuin koko suku asuu samalla kadulla naapuristossa. Niin toiset tekee vähän enemmän toisia. Toisilla oli kauraa, karjaa. Ja niillä oli, kun sanoi, että ne vaihtelee. Vaihtelee keskenään ja silleen, että... Että tosi vähän ne ostaa mitään kaupasta. Että jos se grillailee tai tällaisia, niin sitten toki. Mutta sanoi, niillä on tosi paljon lihaa, tulee niin kuin oman perheen... karjasta ja lehmistä ja toisilla oli sitä vaan maitoa, jotkut teki vähän juustoja ja niillä oli niin paljon plantaaseja ja sinne vaihteli. Ja juureksi niillä oli myös tosi paljon kurpitsaa, sitä erilaista perunaa. Täällä ei varsinaisesti semmoista suomalaista perunaa, mutta täällä on erilaisia bataattia, perunalajeja, niin niitä niillä on tosi paljon. En muista nimeä nyt. Täällä olisi yksi juttu, mitä mä haluaisin näyttää. Mä en vaan löydä sitä. Tää on täysin eri palmu kuin mitä meidän konsenssissa on. Tää on tällainen paksu, kukkamaisempi, lyhyempi. Näitä meillä on tosi paljon laitettu tuonne reunalle justiinsa. Eikä ne peittää, eli meillä on niinku ajatuksena, että banaanipuut peittää ton. Ja sit tänne tulee palmuja. Elikkä me saadaan tavallaan semmonen pieni keidas luotu, että meidän pihallekaan ei näe niin paljon. Nythän tää on tosi avoin. Mut 2-3 vuotta, kaikki on 2-3 metriä pidempiä, niin sit tää on jo melkein niinku metsä. Niin tää tulee näyttää todella makeelle. Ja sit tietysti me halutaan luoda pieni kulkuväylä, me laitetaan joku kivitys tuolta tohon sillalle ja sillalta sitten tonne ja banaanipuille ja kanalalle ja pienet valot sinne kivityksiin, että se loistaa yöllä kivasti sellainen polku, että sä voit tulla tänne temmeltään. Elikkä tää on niinku... Tää koko farmi tai tää aluehan oli siis ihan täyttä mettää. Ja se menee vaan maanomistaja tai myyjä, niin selvitetään kaiken. Trimmas alas, aikamoinen duuni, aidatti. Rakensi pienen mökin tuohon tommosen leikkimökin, missä me asutaan. Ja sit itse asiassa me saatiin päättää, että kuinka... Nyt, kun tää, me oltiin ensimmäiset ihmiset, jotka osti täältä mitään. Niin mä, sitten vähän niinku suun tätä, paljonko me otetaan. Se jakotaan niin neljään pieneen farmitilaan, niin me otettiin kaksi farmia. Sitten toi salirakennus oli niin pohja tehty, se oli niin
katto ja noi tukipilarit tehty sinne. Mutta ei lattiaa, ei seiniä, ei mitään. Niin me ajateltiin, että okei, toi on melkein täysin sama kokoinen kuin se mun aikaisempi sali. Niin rakennetaan tuohon sitten seinät ja sali. Ja siitä se kun lähtee, että otettiin kaksi tällaista farmia. Oltaisiin ehkä voitu ottaa kolmaskin. Niin kun, mutta mä laskeskelin, että kaksi on jo aika hyvä. Ja eihän sitä ikinä tiedä, jos me ostetaan tuolta lisää maata. Että me ollaan tää parissa vuodessa nyt sitten maksettu pois alta ja sitten täältä saa purattu omat vedet maasta. Että tää pohjavesi on tosi lähellä, sieltä saa juomavettä. Eli vedet tulisi omasta maasta ja aurinkopaneelit katolle, niin sähköt tulee sieltä. Vähän kananmunia, erilaisia plantaaseja, niin sitä pystyisi tosi hyvin omavaraisesti elämään tavallaan, että ei ole asuinkustannuksia juuri mitään. Niin se on semmoinen pieni haave, että jos yhteiskunta ja maailma menee vähän niin kuin vituiksi, niin sitä voi sitten jäädä tänne omalle pienelle farmille elelee ja syömään kananmunia ja banaaneja sitten. Tää farmielämä on meiksille kanssa aika uutta, mutta täällä mä tunnen oloni rauhalliseksi, levänneeksi. Ei ole hälinää, ei ole semmosia piu naapureita. On meillä kyllä naapureita, mutta ei ole ikinä kotona. No, naapurit on vähän silleen, että ne tulee viikonloppuisin tänne välillä. Ja vähän saattaa jotain pientä musiikkia kuulua, mutta ei sillä ikinä tossa. Yhden kerran on häirinnyt, tai ehkä kaksi kertaa on häirinnyt. Yhden kerran illalla ja yhden kerran päivällä ne popitti niin kovaa paskaa musiikkia, että vähän alkoi vituttaa. Melissa otti sitten mun kaiuttimen ja soitti vähän turmion kätilöitä niin takaisinpäin, niin ne ymmärsi kyllä pointin. Mutta muuten täällä on tosi rauhassa saa olla. Ja täällä on tosi turvallista omissa aloissa ja mä tykkään, tää on tämmösten vihreiden kukkuloiden keskellä, pienessä montussa. Eli vähän niinku Teletubbiessa meni, että kaukana jossain on pikkuinen mäki. Siellä asuu kommuniväki. Ja sitten jos meillä käy sillain, että me luovutaan hevosista, niin me ollaan rakennettu nää hevostallit. Varoelma paskaa. Jep. Mutta se on vaan hevosen paskaa. Se on niin paha kuin ihmisen paskaa. Niin jos me luovutaan näistä hevosista, niin näistä hevostalleista me saadaan tosi helposti rakennettua. Esimerkiksi guest house, guest room, vierasuone tai toimistoja. Elikkä täytetään vaan toi puulla sähköt sinne. Pieni muovilattia, pinyri tai niin siitä saa toimistohuoneita tai vierashuoneita varastoon. Alle puolessa vuodessa me ollaan kyllä aika paljon saatu aikaa. Välillä me ollaan niinku hajollaan päähän, että ei vitsi, täällä on vielä niin paljon kaikkea tehtävänä ja rahaa menee. Mutta sitten kun miettii, että okei, 6 kuukautta sitten meillä ei ole mitään. Meillä ei ollut sitten jääkaappia tai edes hellaa tai mitään. Meillä oli pelkkä patja. Yksi pöytä, yksi hylly ja yksi vaatekaappi. Vessa oli kunnossa. Mutta meillä ei ollut mitään. Me siis okei, nyt tavallaan muuttoon meni kaikki rahat. Ja sitten tehtiin taas lisää rahaa ja sitten ostettiin keittiökalusteet, sitten ostettiin toi ja sitten ostettiin toi ja toi. Kiirastultakaan ei ole vielä niin kuin koristeltu. Joskus tulee senkin aika, että me koristellaan toi, maalataan. On meillä itse asiassa yksi tuttava brassi sanoi, että hän voi tulla maalaamaan ja ei se maksaisi kyllä monta 100 euroa maalauttaa tai koko homma, mutta mä haluaisin tähän jotain sellaista, niin kuin puhuttiin aikaisemmissa jaksossa, että jotain koristetta. Mä et se näyttää, wow dude, toi cool. Täällä on sellainen pikkasen liekkejä tuohon kylkeen. Niin, vähän liekkejä tai jotain semmosia niin tyrmää, tai semmosia isoja rautakettinkejä tai sellaisia niin piirtää vähän. Että ja itse asiassa yksi, miten tässä saisi, niin auton teippausfirmat, niin ne teippaa myös tällaisia. Ne voi tehdä teippauksen, niin se on kuulemma vitun halpaa. Mutta sitten se kuva pitäisi olla erittäin high resolution, että se näyttäisi hyvälle. Kyllähän esimerkiksi PTV-kymmenkin, nehän on niinku spreijattu ne kuvat. Ja se näyttää huonolle, jos sä menet näin lähelle katsomaan. Mutta jos sä vähänkin pidemmällä ja katot sitä tälleen, niin se näyttää hienolle. Että ei totakaan mennä katsomaan siihen tälleen seinään kiinni. Tämä näyttää, että tässä niinku menee raja, vaan se näyttää pidemmältä kauniimmalle. Varsinkin jos jengi näkee sen niinku meidän farmin ulkopuolelta, se näyttäisi kyllä tosi makealle pelkästään se spreijaaminen, että ei se välttämättä tarvitse niin korkea resoluutio, niin, mutta jos siellä on jotain ideoita, jollain on hyvä idea, jos siellä on joku taiteilija tai joku, joka on catchannut, niin kuin, mitä mä haen takaa, niin heitä mulle Instagramissa koodia tai jotain niin kuin, kuvia, hei tällainen olisi makea, tai jos teillä on jotain
jos te näette jonkun kuvan tai jotain semmoista ideaa, niin heittäkää, sieltä saattaa syntyä hyvä visio meikäläisellekin, että hei, tois makea homma, että tehdään tollasta. Mutta kaikki aikana seuraamalla vlogia näette, mitä tämäkin homma kehittyy ja näin. Mennään sitten tekemään aamupalaa ja sitten valmistaudutaan rinta, olkapää, ojentaja, treeni. Käydään Rikukas treenaamassa. Tehdään vähän uusi juttu. Tänään tehdään uutta treenaamista kanssa. Valmistaudutaan seuraava treeni sitten. Nyt mä näytän tähän heti alkuun yhden vinkin. Eli tosi monesti ihmiset valittaa vaikka vinopenkissä tai pystypunneruksessa, että ne ei saa niitä isoja käsipainoja ylös aloitusasentoon. Ja mä demonstroin tähän heti alkuun, mitä te saatte ne käsipainot helposti ylös. Eli käyttäkää teidän jalkoja. Eli se voi olla joko näin, jolloin saatte sen pongahdettua, tai esimerkiksi tässä penkkipunneruksessa voi kaatua näin, tänne. Ja aloitusasento, vien lavat yhteen. Olkapäät taakse. Ja aina punneruksessa me mietitään, että me halutaan tästä virettää työnnä olkapäätä eteen näin. Eli nyt rinnalta tippuu kaikki aktivaatio ja ne menee kierteille ja etuolkapäälle. Eli lavat yhteen. Lasketaan käsipäät tänne sivulle, kyynärpäät sivulle. Viedään ne ylös ja saman aikaan lievästi yhteen. Jos on isot käsipäät kyseessä, niin silloin sä et voi edes viedettä yhteen ja keskityt vaan ylös nostamiseen. Mutta rintalihaksen tehtävä on nimenomaan tuoda hauista lähellä sun rintaa. Eli tää on se linja. Eli jos sä ytät sen tänne, sun rinta ei aktivoidu niin paljon kuin tässä. Eli happi, laske. Pyrit tuomaan rintaasi koholle. Pidä kaari selässä. Eli ajattele, että sulla on vaikka putkirulla sun alaselän alla. Ja sä haluat tässä pieni kaari. Että et halua olla tällainen löysä, niin näin. Vaan olkapäät taakse, lavat yhteen, kaari alaselkään. Kuinka syvälle? No mieti, että jos sulla on tanko tuossa käsipainojen välissä, siinä kohta, missä sulla menee kädet, niin et sä tai penkkiä käydä tähän puoleen väliin, vaan se tanko sun rintaan. Niin ihan tänne syvälle asti voit ottaa. Älä mene liian syvälle, mutta sillä, että sä pystyt vielä niin punnertaa rinnalla sen ylös. Näin. Jää, yeah. Sitten on kuvattu taas Better by Data eteenpäin. Ja nyt treenataan Rikun kanssa. Riku onkin teille tuttu. Ja tehdään tänään rintaa, olkapäitä ja ojentajia. Ihan erilaista mitä ennen on tehty. Eli me tehdään Gaian sarjoja, jättiläissarjoja, joka tarkoittaa tehdä 4 liikettä putkeen. Meillä on 2 eri harjoitetta. Ekat harjoitteet menee enemmän rintalihaksille, pikkusen myös toki olkapäälle ojentajille. Tokat harjoitteet taas menee sitten enemmän ojentajalle ja pikkusen etuolkapäälle pienelle rintalihaksille. Eli kun me tehdään 4 liikettä putkeen, se strategia pitää olla suunniteltu, se kokonaisuus tässä. Eli tämä on tosi strateginen. Sä voit tehdä 4 liikettä putkeen ja saada fiksua treeniä, jos sä vaan roiskit sitä sinne tänne, vaan sun täytyy oikeasti ymmärtää anatomia, mitä me tehdään ja miksi me tehdään. Mä kerron meille, mitä me tehdään, mä kerron teille, mitä me tehdään ja miksi. Me aloitetaan pekdekillä, eikä me tehdään esiväsyttävä juttu rinnalle, koska me tehdään aluksi rintaa. Tehdään pekdekillä rintaa. 10-15 toistoa. Ei mihinkään ultimaattiseen failureen, ei mitään pakkotoistoa, koska me mennään siitä, että tekee 3 muuta liikettä. Tokana liikkeenä meillä on vinopenkki Smithissä. Ja tää on nyt se raskas punnerus. Tässä me otetaan alle kymppejä, että me mennään raskaaseen kuormaan. Mutta koska me ollaan jo esiväsytetty rintaa, ja suoraan samalla hapeilla, väsymyksellä ja kehokapasiteetilla me mennään tekemään punnerusta, me ollaan huomattavasti väsyneempiä ja heikompia sen pekdekin jälkeen. Siitä seuraavaksi me ollaan käytetty meidän ojentajaa, etuolkapäätä sen punnertamisen myös, ja me palataan ne pois ja me tehdään flysiliike ristikkäistaviassa. Taas vähän eri kulmasta, mistä tulee pekdekissä. Me pystytään myös tässä ristikkäistaviassa vähän enemmän hakemaan sitä kulmaa, missä meillä on voimaa. Ja tämän jälkeen me mennään tekemään vipunostoja eteen käsipainolla, mutta me aktivoidaan nyt rintaa. Eli jos me tehdään vipunosto näin, niin se aktivoi enemmän olkapäätä, mutta me käännetään käytännössä sormet ylöspäin. Pieni etukeno, me yritetään tuoda rintaa koholle ja yksi käsi kerrallaan me tuodaan täältä sivulta tänne. Eli rintalihas aktivoituu aina, kun me tuodaan kättä lähelle meidän kehoa. Jos me tehdään normin vipan eteen, niin silloin sun käsi ei tule lähelle kehoa ja sun rinta ei aktivoitu. Mutta jos sun tuodaan täältä ulkoa tai sisäkautta, niin silloin rintalihas aktivoituu. Eli me tehdään loppuun tällaisia, jolloin sun
rintalihas aktivoituu, pullistuu tuolta noin kivasti ja myöskin sun etuolkapää aktivoituu, koska mä teen myös olkapäivän. Mä teen noin 4 sarjaa putkeen, mä teen 1 lämmittelykierros ja 2 treenisarjaa. Toinen tekee, toinen lepää. Se on se tauko. Jos me tunnutaan olevamme tosi hengästyneitä vielä, niin meidän täytyy odottaa, että keuhkot palautuu, jotta me pystytään suorittamaan tämä, koska tätä sä voit hengästyneenä. Mutta me yritetään pitää tämä intensiteetti kovana. Tokana juttuna me tehdään sitten ranskalainen punnerus Smithissä. Siitä me mennään tekemään seuraavaksi dippejä ojentajille. Siinä aktivoituu mun sulkapää ja pieni rintelias. Tämän jälkeen me tehdään pushdown tangolla raskaalla. Että tähän saa laittaa sitä, niin kuin. Mutta me ollaan jo aika väsyneitä, että se kuorma ei tule iso, mutta siis raskaalla tarkoitan, että me tehdään pienimmällä toistoja. Alle 10. 8-10. Ja siitä lopuksi me tehdään sitten niskan takaa naruilla ojentaja pään takaa punnerus lopuksi. Ja näitä me tehdään 2 sarjaa. Mä en usko, että meidän täytyy lämmitellä tokaa liikesarjaa varten. Et mä luulen, että me ollaan varmaan aika lämpimiä aika pumpissa. Eli me tehdään 1 lämmittelykierros, ehkä 2 lämmittelykierrosta tuossa. Ja me tehdään käytännössä 4 sarjaa, mut 8 liikettä. Eli tosi nopea intensiivinen treeni. Pumppi tulee olemaan erilainen, keho saa shokin ihan varmasti. Ja katsotaan, miten jaksetaan. Mä oon tässä koko päivän jo urheilu ja vähän jo tuntee sellaista kramppia tässä päällä, mutta ei se mitään. Lähdetään treenaamaan ja katsotaan, miten Riku selviää tässä mukana. Kumpi voittaa, minä vaan Riku. Te voitte päättää, kommentoikaa sinne. Vähän taakkepäin ja tuot tänne eteen, tiedätkö? Joo. Älä paine tänne näin. Me tehdään tätä tänne alaspäin painelukuun sitten niin tuossa ristikkäistaljassa. Siinä ristikkäistaljassa on niin tyylivapaa. Haet rinnalle sitä flysi-liikettä sieltä, missä huomaat, että rinnalla on voimaa aktivoitua. Tässä me viedään tuo tuonne eteen. Pito. Älä mene liian pitkälle lentykseen, me supistetaan tässä. Joo. Ja 5. Tunnelluksen jälkeen flyssit. Hyvä supistus ja jännitys. En ole ikinä tehnyt seisten. Seisten ei ole niin hyvä, mutta tällaisessa juoksureinissä se on hyvä, että tässä alkaa virittää penkkiä. Tätäkään mä en ole ikinä tehnyt. Elikkä käännet näin. Sitten joo. Ajattelet sen, että sä voit koittaa tuoda olkapäätä leukaan. Noin. Jep. Sisällä. Tuon sivulla. Tänne. Joo. Nyt tuot näin ja tuot aktivoit rinta, koita tuot rintaan pullulle. Noin, just sieltä. Tänne näin, hyvä. Vaihdellinen. Joo, vaihdellinen, mutta koko ajan tälleen. Joo. Jep. Sinne aktivoit, noin. Sinne, niin, hyvä. Sinne, niin, vähän ylemmäs vielä. Vähän ylemmäs vaan. Noin. Tää on kevyt paino, niin mennä vaan ylös asti. Noin, kunnolla vaan ylös sinne, niin. Nuus, näin sinne. Ja voimalla vaan, ylös asti, hyvä. Ja ylös. Voima vaan, mennä nyt. Tää on aika hyvä tuo vitonen, koska mennään sitä painoa muissa liikkeessä, niin tuo tulee painaa. Mä otin 10 per käsi, eli 20 toistoa, mutta yritetään sillä äärikin, että koeta päästä 16, 8 per lihas ja sit vittu vaan jaeta, jos ei muuta, mutta voimalla vaan vauhtia sinne, jos sä hitaasti yrität sen jaksaa. Eli koeta saada se, mitä pidemmän saa viety tänne, sitä ennen rinta aktivoituu, mitä vajemmaksi jää vähän puristaa, niin se jää helposti olkapäälle.
eikä voimalla vaan sinne ja sitten tää, rintakohdat, jos on tälleen, niin se rinta jää tänne majaksi. Eli tää on se pointti, että tavallaan jos tekis kahden kerran, tekis näin, mutta yhä käynyt voidaan viedä vielä pidemmällä supistuksessa. Totta. Eli mä teen eka, sä oot messissä, ei tarvinnut siirtää penkkiä, eli se oli hyvä. Joo. Sitten treensarja. Pitää vaan pitoa siinä. Jos tuntuu helpolle, pidä pieni niitä pitoissa flexissä. Jännität rintaa. Yksi. Kaksi. Kolme. Hieno. Neljä. Hieno. Viis. Kuus. Seiska. Kymppi. Hyvä. Muista keuhkoa. Tästä ei se ole happea, mutta tärkeä. Neljä, no joo, jätetään te. Kolme vielä. Kaksi. Yksi. Työnnä. Hieno. Ja niistä tämä on aika raskas. Koita saada kasi. Hain rinnalle. Pidä pois olenteet olkapäätä. Hyvä. Samalla tavalla kuin backlickissä. Keskyn rintaa. Hyvä. Mä tiedän, että se painaa. Sä oot jo voiton puolella tässä. Neljä. Viis. Kuus. Seiska. Tule vielä. Anna mennä. Kaasi. Tule vielä. Kaksi täytäviä. Jes. Viimeinen. Rintakoholle. Rintakoholle. Olkaa taakke. Rintakoholle. Rinta. Rinta. Hyvä. Se oli siellä. Jes. Pitkälle sivulle. Enemmän voimaa, enemmän voimaa. Voima vaan. Juuri, ylös asti, ylös, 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 ylös. Noin. Rintaa koholle. Rintaa koholle, rintaa koholle. Noin. Käsi suoraan. Pitkälle sinne. Hyvä. Pitkälle. Juuri näin. Osu leukaan se rintalias. Hyvä. Leukaan osu rintaan. Juuri näin. Kohdalla vaan. Omenta vaan. Se on sun. Let's go. Paina nyt. Yes. Anna mennä. Neljä per käsi vielä. Tule tulee. Yksi. Yksi. Kaksi. Kaksi. Kolme. Kolme. Viimeinen vielä. Ja vika. Jes. Mahtavaa. Meinaa pohkeet kramppaa. Vähän pohkeet. Koko päivä kävellä. Joo. Mulla ottaa vähän, tota etureisi tuntuu jotenkin vähän tuossa boksauksesta jotenkin niin oli niin paljon. No tuo on sinne pohkeet, mun ne pohjetreeniksi niin pahasti, ne on vieläkin vähän kipeät. Laitoin vaan 5 kiloa ekstra painoa siihen 11 senttiä. Joo. Joo, meni ihan hyvin. Joo, 5 kiloa jos kertaa 100, niin siinä alkaa tulee 500 kiloa lisää nostettua. Se on jo, siinä alkaa tulee. Joo. Sitten seuraavaksi tehdään vielä yksi aine tätä ja sitten seuraavaksi tehdään ojentaja kombo sitten. Alrighty. Nyt on eka kompo paukutettu, koska tehdään kaksi sarjaa tätä ranskalaista smithissä, sitten tehdään dippejä, sitten hustian tangolla ja sitten pään takaa punnerus, niskan takaa ojentaa punnerus narulla alatarista suoritettuna. Eli noin neljä juttu, ihan ojentaa painotteista reeniä. Ei tarvi lämpää, me lähdetään suoraan tekemään. Treenissä on mennyt ehkä vartti tässä vaiheessa ja ollaan melkein valmiita. Eikä tosi nopeata, intensiivistä.
Joo, eikä siinä. Lähdetään kokeilemaan vähän, miten tää puolistuu. Ei otettu niin isoja painoja tähän ranskalaiseen. Että katsotaan, mitä jaksaa tää. Se oli aika hyvä. Ei mitään. Tai onta sitten sieltä alkaa tulehtää. Okei. Okay. Aluksi tuntui tosi kevyelle, mutta ihan sä et hyyty. Tuntuu kevyelle. Okei, okay. Kaikki tuntuu aluksi kevyelle, mutta se hyytyminen tulee niin kuin tosi nopeasti. Tää tuntuu ihan naurettavan kevyelle aluksi. Sitten vasta oppasin. Tos käy aina silleen, että se yhtäkkiä vaan loppuu voimat. Tarkkoja toistoja, oivelhaat. Jep. Stop. Stoppaa siinä se vähän liikkeelle, vaan suoralle. Stop. Jep. Tulee vielä. Jep. Yksi vielä. Lukko. Yes. Sitten dippeä. Sitten voi mennä. Siellä on hyvä. Mitä vittua? Hyppä ylös, jarruttelet. Hitaasti. Hyppä ylös ja jarruttelet. Olla vielä. Suorille käsille jarruta. Hyppää ylös ja jarruta. Jarruta. Jeesus vielä. Jarruta, hyvä. Noniin. Kyynärpäitä yhteen, kylkeen siis. Sä tiedät tän. Boom. Voimakkaammin alas suoraksi käsi. Oivaa. Tässä otetaan niitä toistopia tuossa gripessä vajaksi. Suoraksi asti. Just näin. Mene vaan. Kyllä bro. Paina vaan. Suoraks vaan. Painaa. Hyvä. Toistut loppuun asti. Failure mennään. Anna tulla vaan. Se on muutama hassu liikevaa tässä ohjelmassa nyt. Kaksi vielä. Yksi vielä, happi. Ja voima on suoraksasti. Paina vaan. Jes, on siinä. Slaitaa. Suoristus. Kyynärnivelet täysin suoraksi, ei vajaaksi. Ylös asti. Paina. Droppaa. Jatku. Suoraksasti. Noin, hyvä. Jep. Kolme vielä. Jep. Kaksi vielä. Okei, okay. Jarruta. Mä otan hän nyt. Nyt suoraksi. Jarruta. Yksi vielä. NYT jarru. Hyvä, mulla. Jees. Nattu Timo. Still got it. No se on tietynlainen paineisuus ja superpyöräys kadonnut. Mutta tuo rintalias on niinku naurettava hyvän näköinen edelleen. Ja kun ojentajakin niinku siellä on, mutta mä olisin kuvitellut, että mulla olisi enemmän tätä
massaa niin kuin lähtenyt, kun mä oon syönyt sen 2-4 ateriaa päivässä. Ja treenannut 1-3 kertaa kevyesti. Mutta ei. Toi boksaaminen on tehnyt vähän se. Heti kun mä aloin niin boksaa, niin kyllä se rintele sieltä kanssa niin omalla tavalla aktivoituu ja ojentaa. Että ei hassumpi. Ja tässä kun vielä aktivoituu solitreenin suhteen, niin kyllä se jää aika kivan näköinen sellainen base-formi. Mä en ole enää super saiyan, mutta mä oon edelleen saiyan. Mutta hei, erittäin hyvä päivä oli tänään, paljon urheilua, Burn by Day -kuvaamista ja iltasatu, pitäisi teille vielä kertoa, niin iltasatu, illan arvoitus. Mitä yhteistä on korttipelillä ja seksillä? Jos sulla ei ole hyvää paria, niin on parempi olla hyvä käsi. Hyvä.